Kennel-pakaste on tämmöinen pieni kotimainen rehutehdas, joka tekee premium-luokan koiranruokaa kotimaisista raaka-aineista. Kennel-pakasteen arki on hyvin kiireistä, koska yritämme toimittaa tilauksesta asiakkaalle mahdollisimman nopeasti. Ja tässä tietysti tuotannon ohjaus pitää olla ajantasasta, jotta selvitään tästä kaikesta. Ficuroon päädyttiin, koska Ficurolla oli hyvä integraatio taloushallintoon ja lisäksi kirjaussysteemi oli erittäin helppo myös työntekijöiden käyttää. Suurin helpotus Ficurosta on ollut varaston ajantasaisuus ja nopea siirtymä myyntitilauksen toimituksesta myyntilaskuun. Jos ei tuotannonohjausjärjestelmä olisi sähköinen, niin tämmöisen kompleksin pyörittäminen olisi aivan yksinkertaisesti liian raskasta.